on Maisa ja on asunut täällä Liperissä koko elämäni. Sinnehän ne betonilähiöihin jotkut haaveilee, mutta mietitkö asustella täällä luonnon lähellä? Kerrankin myö Jaanan kanssa pongailtiin tässä lintuja ja katsottiin netistä, että mikä siivekäs se tällä kertaa lenti ohitse. Onneksi sen, että nämä yhteydet pellaa. Ennen kuin lähetti sähköposti, niin kirjekin kerkisi nopeammin perille. Hei, tuolla menee Ilpusen Make! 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 Me ollaan Makeen kanssa tunnettukin joku tovi aina rippikoulusta asti. Make, se on varsinainen jutuiski ja se väitti, että se meinaa vaan olla rippipyhänä niin alasti. Mutta semmosia jutunkertoja myliperiläiset ollaan. Minäkin kerran unohdin kertomaan jutua ja huomasin kävelleni pellolle. Mitenkäs mie tänne taas päävyin? No mihinkä se Maisa on menossa? Kato Mikko, kauppias itse! No kauppaan mie on menossa! No hyppäähän kyytti! No mie tuleen! Lähettää!